perustuslakiin neuvoa-antavasta kansanäänestyksestä, ja 30 tai 28 vuotta sitten kansanäänestys Euroopan yhteisöjen jäsenyydestä suoritettiin. Kansa äänesti jotain 57—43 jäsenyyden puolesta, ja myös eduskunta kunnioitti sitä kansan mielipidettä. Pakko ei ole, koska meillä on nimenomaan neuvoa-antava kansanäänestys, mutta tietysti jos kansanäänestyksen tulos on melko kaukana 50—50-tilanteesta kielteiselle kannalle, esimerkiksi olisi ollut silloin taikka olisi nyt, jos järjestettäisiin tästä Nato-kysymyksestä kansanäänestys, niin eduskunnan olisi vaikea kansan yli kävellä, vaikka se on neuvoa-antava. Muistan kuitenkin tuon 1994, ja varmasti edustaja Gustafsson myös hyvin muistaa sen, kun täällä istuimme, ja Zyskowicz myös, niin kyllä silloin oli aivan sietämätön, kun olin itse EU-jäsenyyttä vastaan. Olisin halunnut pohjoismaisen yhteistyön mallin, niin kuin nytkin äsken nostin tässä asiassa esille, niin tämän talousaluemallin ja pohjoismaisen yhteiskuntamallin säilyttämisen, joka nyt on tuhottu EU:n toimesta tällä valtavalla byrokratialla ja säädöksillä ja kaikella muulla euroa myöten. Mutta media kaikilta osin, Helsingin Sanomat, Yle, MTV, pääosa muistakin lehdistä, maakuntalehtiä lukuun ottamatta, ammattiyhdistysliike, työnantajat, elinkeinoelämä, kaiken maailman järjestöt ja tietysti puolueet meitä lukuun ottamatta olivat jyräämässä valtavalla voimalla EU-jäsenyyden puolesta. Ja se vaikutti. Peloteltiin ja näin tapahtui, ja se vaikutti varmaan sen verran, että näin kävi, että enemmistö tuli jäsenyyden kannalle. Nyt, jos ajatellaan tätä Nato-kysymystä ja kansanäänestystä siitä, niin nyt on ulkoinen vaikuttaminen varmasti olisi, jos järjestettäisiin kansanäänestys, olisi varmasti vielä suurempi sen puolesta, että ei mentäisi, että kansa ei äänestäisi Nato-jäsenyyden puolesta. Ja tämä tekee kyllä mietteliääksi sen, että vaikka periaatteessa olen, niin kuin edustaja Gustafssonkin tuossa alussa totesi äsken puheenvuorossaan, olen vahvasti sitä mieltä, että kansaa pitäisi kuulla. Sveitsi-mallia jotkut haluavat Suomeen, minä en halua, ei kaikista asioista voi järjestää kansanäänestystä, mutta tällaisesta todella ratkaisevan tärkeästä asiasta olisi ihan paikallaan kuulla kansan mielipide neuvoantavassa kansanäänestyksessä, mutta nämä riskit ovat tässä kyllä valitettavan suuret. Kiitoksia.